päivää ja tervetuloa paskan videon pariin. Onko hyvä? Tultiin tänne Enskalle, niin Sampo meinasi ajaa tällaisen. Ei tonne uskalla mennä, jos on joku tiikerinpesä. Tää on iso, ei näytä kamerassa isolta, mutta on iso ja jatkuu vielä pitkästi. Löydettiin tämmösiä tätä hieltä luonnonsuojelualueelta. On kyllä kattavat polut meille hontailijoille taas. Mitähän täältä löytyy? Ei mitään. Ja täällä on joku El Desperado varmaan joskus asunut. Ihan mukavat maisemat näin illalla tähän ajeluun. Vai mitä sanoo? Juuri näin. Onko kyttää MP tuossa?
tulossa minicrossissa Farilla takaisin ja 3. kertaa samaa se tietullisa. Tuleeko Sampo hyvä? Pikku remonttia. Oli tämmönen kaapeli tuolla. Syy oli siinä. Aluksi luultiin, että se oli siinä, että no jotain supparipiuha tai jotain no kaapelit mitä me laitettiin. Niin. Sitten kun me avattiin tuossa erotusreleessä oli kumpikin niin kaapeli ihan löysillä. Niin varmasti siitä syystä lämmennyt ja kärynyt. Joo, varmaan video nyt vähän myöhässä, mutta ei ole vaan keretty tähänkin. Ollaan käyty niin paljon lenkillä. Joo. Koitapa nyt olla jollakin. Ihan loppu. En suostele kellekään. Samaa. Hyvä, moro. No niin. Hiekkaa tällä siliin. Ajettaa Makia Aalto. Saapa mitä meinas käydä? Miksi meinasit syödä tuolla? Pärjääköhän se tuossa? Ei tekee puoli volttia, mä menin tälleen näin. Niin joo. Pärjääköhän se tuossa yö? Eiköhän se sitä syssymällä lähde pois. Siisti kone, kiivaa kärry. Mutta ei sillä taida vielä pillua saada. Onko tappiollinen? On se vähän ihkeä käydä täältä skutsista. Eikä nauttinut tosta merikylvystä. Ei se vaan. Itellähän sanoo, että lisää vaan. Hyväkö on työkalukki mukana? Siellä ei oo kipiin. Kekkaatsa onko mennyt sinne vettä vai onko kipiin? Ei tuu kipiin. Onko puhuja varmaan? Oo. Eihän ne saa voilla. Ei ne saa voilla mitään muuta vikaa. Jos vettä vähän saa niin. Totta. Siellä Sehän tekee vaan hyvää. Ihan kuiva tuluppa. Hitto kun meillä on vähän kierro tuo nippa tai kun on kaatunut. En tiedä kukaan. Ei paha. Ai tuli. Joka paikkaan sain kipinä. Tuli täältä kahavastakin. Häh? Se varmaan antaa sitä kipinää jonnekin muuallekin. Onko pahaa? Ei. Välillähän on pitää käydä. Onneksi sitä jos lähtee pois.